No oikeastaan yksi suuri syy, miksi mä valitsin tämän työn, oli se, että multa ei vaadittu täällä mitään ekonomin tutkintoa tai muuta ammattikorkeakoulututkintoa. Että mä oon peruskoulun jälkeen mennyt lukioon ja siellä tutustunut jo työelämään ja sitten työn ohella suorittanut myynnin ammattitutkinnon. Mä oon tässä työssä ollut nyt 5 vuotta yhteisen aluepäällikkönä 3 vuotta. Tämä aika on mennyt kyllä tosi nopeasti, että sitä aina itsekin yllättyy, kuinka nopeasti tuo 5 vuotta on mennyt. Että ei kyllä tarvitse ikinä aamulla miettiä, että onpa harmi lähteä töihin, kun tämä on oikeasti se mun juttu. Täällä on aivan loistava työporukka, parempaa ei oikeasti voisi toivoa. Ja meillä on tosiaan kautta linjan niin todella nuorekasta porukkaa, niin sopii hyvin omankin makuun. No oikeastaan tämä koko työ on semmoista jatkuvaa oppimista, että joka päivä oppii kyllä jotain uutta ja joskus jopa itsestäänkin. Ja lisäksi me tehdään tosi tiivistä yhteistyöstä, muun muassa Nokian kanssa järjestetään tuotekoulutuskiertueita ja mun henkilökohtaiseen työtoimenkuvaahan kuuluu, että mä vastaan oman alueen koulutuksista, siitä, että on riittävästi aikaa myyjille ja kaikilla on riittävä myyntitaso, että pystyy suoriutumaan työtehtävästään hyvin. Meillä on yksi Suomen laajimmista konsepteista. Meillä on tällä hetkellä 69 myyntipistettä, eli tarvitaan kyllä tosi paljon vastuunkantajia erilaisiin tehtäviin meidän yrityksessä. Ja se vastuu on rakennettu sillä tavalla, että pystyy ottamaan sitä vastuuta omien kykyjen ja halujensa mukaan pienissäkin erissä. Kaikista parasta tässä työssä on se, että missään muualla mä en ole kyllä kokenut samanlaisia onnistumisen ja menestymisen tunteita. Sitten kun ne omat haasteensa voittaa ja pääsee sinne tavoitteisiin, niin se tunne siitä, niin se on kyllä ihan ehdottomasti parasta tässä työssä.